Naut. Morjens, murkulat. Niin, kerros nyt jotain, missä me ollaan. Me lähdettiin Padasjoelta Jorenkaan vähän tänne kattelemaan tänne maailman menoa, kun mä meinasin muuttaa tänne sairakkaalla. Keskelle mettää ei mitään. Tällaiseen mökkiin keskelle mettää. Tuleva torppa. Mennään kattelee sitten sinne, jos sinne päästään sisälle. Pääsehän sitten. Tässähän meidän ratsut on. Ei ainakaan vielä hajonnut tuo Joren mopo. Ei. Vaikka välillä oli 85 perkele vauhtia. Vittu kun pelotti, että koska sieltä kuuluu hirveä rävähdys. Jaha, sulla on tossa piha jakkara, lumikola. Sitähän sä joudut käyttämään täällä talvisin. Joo, saattaa olla, että tarvii. Ei jumalauta, joo. Tässä on saunaosasto. Katpas vaan, saunahan on aika tilaa. Se on. Riittäis vähän pienempikin saunana. Niin, mutta ei. No. Helvetin hyvät löylyt tää tulee. Ihan täällä varmasti. Täällä on tullut löylyt. Tässä on mennä ainakin tarpeeksi noin kiuaskiviä. Oh, ja kaljaa on tullut kiskottua. Joo, tää on muutama vuosi sittenhän talvella mä täällä asustelin. Joo. Tässä on tällä pieni lammikko, jossa on joskus ollut kuulemma lohia. Joo. Virtaaks tää mihkään? Onko tuolla ihan seisovaa vettä? Tulee tuolta lähteestä tulee vesi. Aha. Tänne ja mä en sitten tiedä, että mihinkä se oikein. Täällä on muuten ampiaspesä jossain, kun ampias. Energiasäästölamppu. No vittu. Eihän se mikään kauhean iso tää torppa on, mutta Tää nyt saatana yksinäiselle miehelle riittää, poika miehelle paltia, niin pojalle ne riittää ihan pienikin mökki. No ei jumalauta, kyllähän tässä. Voi kumpi, alas toi verho. Veräs verho, niin tulee vähän valoa tänne. Pimmeitä, no se nyt ei ole, no niin, nyt tääkin vähän kirkastu. Kirkasta on ollut joka päivä monta puolta. Ai jumalauta, niin on juotu. On. Sinun peili, mistä näkee itsensä. Onko toi sähkömittari vai sulaketta? No sulaket. Oliko se viime vuonna, kun Vegensin toi poika teki tänne sähköt, se on sähkömies. Aha. Piti uudet sähköt. No ei mitä, tää on hyvä. Ota nyt tosta menee, tohon menee. Tässä tarvittaa, kun tietokoneen perkelee ja television, niin sehän on siinä saatana. Niin ja paltia, niin mahtuu tuossa hän, kun mä menen sen siirtää sinne, että saa paltia nyt tähän. Niin juu. Saa ruuattua siitä hyvin. Niin, esimerkiksi. No mikro ja jääkaappi, pieni hella. Sitten puilla lämmitettävä. Mitä sitten sähköpatterit oli? Uuni. Ei niitä ole seinissä ollenkaan. Ei, se tuot sen irtonaisen sieltä kotonta esimerkiksi. Joo, mutta ei ottaa sellaisen öljypatterin. Joo. Kun ei tota uskallu laittaa nyt niinku jättää yksinään, mikä mulla on siellä. Ei, himassa. Vaan siellä on öljylämmitteinen sellaiset pienen lämmön. Kyllä puilla tää lämpöi helvetin nopeasti. No ihan varmasti. Tässähän ei ole. Niin, no kun tää on niin saatanan pieni. Ei tässä neljä tuppaa mitään. Ei oo. Voi jumalauta, kyllä sä mettään muutat. Tää on hyvä paikka, mä viihdyn metässä. Rupee terakoksi kasvatat sen puolimetrisen parran ja. Niin on. Aha, tuli tupakanjauhoa. On tullut hyvä alku tässä. Joo, on kyllä. Tukkimettä on ihan sopivassa kunnossa. Mulla on tää tukka on lähtenyt, se on ruvennut tulee leuasta läpi. Leuasta läpi, perkele sitten. Jaa, siellä on jotain. Se on kuin tarra. Ei kun tarra, joku piileskellyt täällä. Lähetään katsoa nuo muutkin paikat tälle samalle muistikortille, jos me ollaan sinne menossa vielä. Siinä on. Siinä on vaan kyllä sitä vähän rämpimään, mutta rämpimään? Vittu kun ei ole sukkia täältä ennäs. Ei ole mullakaan. Ai niin, mutta mä siellä kävin tossa, silloin viime viikolla, kun kävin täällä pyörähtää, niin silloin kävin tänne täällä. Pitäis olla pieniä jalanjälkiä menossa. Viikatteelle on töitä. Joo. Moottorisahalla ja kirjoilla. En mä kyllä jumalauta, en mä tiedä. Kyllä mäkin on vähän sellainen erakko luonne, että erakko rapu. Kyllä mä dikkaan tällaiset. Tää saa olla niin perkeleen rauhassa. No ihan varmasti saat olla rauhassa. Katos, tossahan on telkka-antenni. Se on vaan tuolla. Siinä. Se lähti silloin, kun tuo mökki oli toisinpäin, kun Vekensi silloin viime kesänä käänti sen. Millä? Tuolla nosturilla, hiiapilla. Voi jumalauta. Se oli niinku ovi tänne päin. Joo. Se käänti sen toisinpäin ja se lähti sitten vaan tuo antenni siihen hätäkäs irti. No se on kiintyttävä. Niinhän se on, ei se. Mites sun puutarha keinus, se joudut keinumaan aika puutarhassa kyllä. Joo, mä oon tottunut siihen.
Tää täs kattelee. Tässä on kuulemma sellainen talo. Onks, niin kuuluuks tää tähän tonttiin? Joo. Se on isäukon entinen kotitalo. Jonen isäukon entinen kotitalo. Alueella tallentava kameravalvonta lukee tossa kyltti tossa ikkunassa. Täältä menee polku, kyllä juu viikattelee ruohonle. Sulla pitää ostaa ruohonleikkurikin perkele. Jaa. Menehän täältä. Käärmepolku, au! Tossa on tuleva Pautian talli. Pautian talli! Pautian, nää täytyy niittää vaan nää saatana ja sitten kun täällä rupee olemaan, niin... Joo. Olemaan ja... Kyllä näitä saatana viidakkoa. Tonne ei tule nyt päästä sisään, kun mulla ei ole avaimia tuohon. Aha! Siellä on se Pautian talli. Tuleva Pautian talli. Sen on joku vanha kampiakseli toiminut jonkun painona vissiin tossa. Joo, niin on. Mitäs siellä on? Täällä on sähkökaappi. Ei oikeastaan mitään. Ei oikeastaan mitään. Sähkökaappi? Niin, no juu, sähkökaapeli, kaappi. Juu, niin onkin täällä uudet sähköt. Ei mene yhtään sähköä nyt tällä hetkellä mihinkään. Täältä on sähköt nyt pois. No niin. Kato, siinä on voimavirta. Joo. Saat vittu voimavirtaa mikille. Ei just. Voimme yritä mikin. Tässä on nyt sellainen lukko, mihin ei avaita. Nyt pääsit tänne katsomaan. No entäs mitäs nyt sitten muuta tässä on? Tässä on vähän halkoja. Siellä on halkoja, joo. Vittu sä joudut tekemään lumitöitä täällä. Siinä on joku vanha Wordin laatikko. Jäni polku tänne perkele silleen, että talvella vähän pääsee. Paatiin on saatanut talliin. Siinä on viikko. Niin sinne. Täh? Viikat. Ehkä on valmiin. Niin on. Ei terä poikki, saatana. Ei sillä mitään tee. Halkoja on jumalauta moneksi vuodeksi kyllä. Oh, se on muuten Corollalla laatikko. Ai se on Toyota Corolla. Oh. No nyt se vuosi. No ei se mitään haittaa. Sama se mikä laatikko se on. Entäs Toyota Kenzo? Siellä on, tossa on meidän puuse WC. Siis tossaks sun täytyy käydä munkki vääntämässä? Sinne saa mennä talvella ryömiä aamupaska. Vittyissä viitakos on ollut. Jumala. Täällä on tullut muutamat Toyotat ja vuosit purettu. Tuli helvetistikkaa silloin, kun keräilin niitä. Tää tosiaan on viikaten miehen vaikka. Ai tässä tollain vessa, joo. Toi on tota noin juu, kyllä. Se on toi tollanen. Mikä toi nyt sitten on? Se on kemia, kemsu. Niin, kemsu, kemiallinen vesi. Kaska paskat sieltä vaan sitten tyhjentelee rapulapäissä ja oksentelee sinne samaan. Samaan kuormaa. Niin, sinne ne menee. No niin. Onhan tossa sitten tuo helvetin. Helvetin pörskö. Täällä on saatanasti viikaten miehelle hommia ensin. Että ja tässä tila on tää tontti, mennään vielä tuonne helvetin pitkälle. Ja siellä joku metsä. Joo, tässä on tällään rakennus vielä. Niin ei sitä sieltä kannata sitten mitään ihmeellistä. Täällä on tällainen viidakko. Täällä on viidakko. On päässyt perkele kasvamaan, kun ei ole käytetty. Mikä polku menee, kun mä viimeistään dallaan? No näköjään, tässä on pieni polku. Mä en tiedä, jaksaako tonne mennä. Ei jaksa. Meillä on kaiken maailman saatana vanhoja Mossen osia ja kaikkea. Joo. Korollan osia. Perkeleisesti kaikkia lautatavaraa. Aino. Yksi Ufon jääkaappi. Vähän vanteita. Lautatavaraa. Se on Mossen nokkapätinä. No joo, tuolla. No perkele. Viikatteeseen ostettava uusi terä. Joo. Jumalauta. Se on hännikäisiä. Mitä? Hännikäisiä. Ötököitä. Totta kai, kun täällä on nää saatana, nää puskat pitää niin, kaikki niittää. Joo. Maata myöten ja sitten ne pitäisi melkein kerätä johonkin nippuun ja haravoida siis pois. Tässäkin oli ennen sellainen pieni sellainen punainen mökki, missä oli toi sauna ja sitten yksi huone kanssa. Aha! Oh, tuolta se Jone hakee puita sitten ja rämpii tästä alvella. Mm. Lämmittelee mökkiä ja paatia. Niin. Hei, Pautian lämmitteinen mökki! Pakokaasuletku ulos! Niin on. Sehän lämmittää... Pautia, niin lämmittää helvetin. Niin. Vähän aikaa kun ajelee paikallaan, niin helvetti sen tässä äkkiä lämmittää. Äkkiä toi lämpenee. No. Satana. Miten kauan haittaa? Sehän sitä nyt, että tänään...
No, tää nyt varmaan tuli jo sitten katselijoillekin nähdyksi, mihin Jone muuttaa. Keskelle ei mitään. Keskelle ei mitään, tultiin hiekkatietä. Tää on sairakkalassa. 4 kilsaa tultiin hiekkatietä, Parasjoelta oli 51 kilsaa tasan tänne. Et kyllä, täällä tulee varmaan käytyy. Tulee ainakin. Äkkiähän täältäkin Parasjoelle päräyttää. Niin on, mun luokse sovit aina yöksi tulemaan kyläilemään. Joo. Siinä se on se mökki. Ei muuta kuin päätämme raportin. Tähän me lähdemme kohtaan. Sano se loppukaneetti. Ei muuta kuin morjens. Morjens, murkulat.